Tällä videolla kerrotaan biojätteen lajitteluvelvoitteesta pientaloille 1.5.2026 alkaen. Käydään esityksessä läpi taustoja tähän biojätteen keräykseen ja velvoitteeseen ja sitten kerrotaan vaihtoehdoista, miten tämä voidaan kiinteistöillä toteuttaa, millaisia kustannuksia tämä nyt sitten näyttäisi aiheuttavan ja miten tässä voidaan sitten säästöä hakea esimerkiksi harventamalla sekajäteastian tyhjennysväliä tai perustamalla sitten biokimppoja. Esitellään myös tuulettuva biojäteastia ja sitten lopuksi kerrotaan, mitä tulee tehdä siihen päivämäärään mennessä, minkä olette nyt sitten kirjeessä kotiinne saaneet. No ihan ensiksi, että mitä tarkoitetaan nyt sitten biojätteellä tässä yhteydessä, niin tarkoitetaan nimenomaan keittiössä syntyvää maatuvaa kompostoituvaa ruoka- ja elintarvikejätettä. Eli ei niinkään sitä puutarhassa syntyvää, missä tietysti aina omakotitaloissa tulee lehtiä ja risuja ja tällaista, vaikka sekin on biologisesti hajoavaa, niin siitä emme nyt tässä yhteydessä puhu. Ja tämähän on sitten sitä jätettä, mitä jokainen voi ihan hyvin itse kompostoida, käsitellä pihalla tai sitten otetaan vastaan jäteasemilla haravointijätteenä tai risu- ja oksajätteenä. No miksi tällaista erilliskeräystä nyt sitten tarvitaan, kun sitä ei ole omakotitaloissa ennenkään ollut, niin toki meidän toimintaa, kierrätystavoitteet määritellään EU:ssa ja jo tänä vuonna 2025 pitäisi 55% yhdyskuntajätteistä olla kierrätettyä, eli erillislajittelun jälkeen sitten hyödynnettävissä uudestaan. Me ei olla vielä näin hyvissä luvuissa Suomessa, eli aika paljon on vielä tekemistä näissä. Yksi iso osa, mikä tässä meidän sekalaisessa jätteessä on ollut ja oikeastaan tutkimusten mukaan muuallakin Suomessa, niin aika paljon vielä, noin reilu 30% jätteen polttolaitoksiin menevästä sekajätteestä on ollut biojätettä ihan kautta linjan tutkimuksissa. Jätteen poltossa biojäte on huono, se heikentää palamista, haihdutetaan kosteutta pois, tarvii energiaa siihen, tarvitaan tukipolttoainetta ja toisaalta sitten se menee ihan hukkaan siellä se biojäte, eli ei pystytä sitä kierrättämään, ei saada biojätteen sisältämiä ravinteita sitten kiertoon. Ja biojätehän voidaan hyödyntää sitten bioenergian tuotannossa, eli tuottaa siitä biokaasua tai kompostoimalla ravinnekierrossa vain silloin, kun se on eroteltu siitä muusta jätteestä. No, tämä on jätelaissa on velvoite ja sitä meidän alueella sitten Kymen jätelautakunnan jätehuoltomääräyksissä tarkennetaan vielä, että millä sitten lähdetään näihin toimiin tässä menemään. No, biojätettä on, niin kuin sanoin, keittiössä syntyvä jäte. Siellä on lihan, kalan, marjojen perkuujätteitä, kaikkien kasvisten ja hedelmien tämmöisiä kuoria, muita syömättömäksi tarkoitettuja osia, mitä voi niin kuin vaikka vihanneksissa just olla. Ja ihan hyvin esimerkiksi tämmöiset ruukkusalaatit ja yrtit, niin niissä on ne turvepaakut, niin nämä käy kyllä biojätteisiin. Sitten tietysti joskus ruokaa menee pilalle ja jää syömättä. Kahvinporot suodatinpusseineen, samoin nämä tämmöiset kuituteepussit, mutta poikkeuksena tähän on sitten nämä niin sanotut pyramiditeepussit, että jos se on niin kuin muovia se pussiaines, niin silloin se ei käy biojätteeseen. Biojätteeksi voi hyvin lajitella myös talouspaperit ja tämmöiset pehmopaperit ja samoin niitä munakennoja vinkkinä voi käyttää sitten siellä biojätepussin pohjalla. Ja leikkokukista tai ruukkukukista jotain kuihtuneita kasvinosia voi ihan hyvin laittaa sinne. No mitä sinne sitten ei kuulu laittaa, niin on nesteitä,
eli mahdollisimman kuivana tarkoitus kerätä se biojäte, pilaantuneen maidon ja keiton liemet, jos sieltä vaan sattumat poimii pois biojätteeksi, niin näitä voi sitten kaataa viemäriin. Jos olet itse kompostoiva, niin silloin oikein hyvin näitä nestemäisiä biojätteitähän voi laittaa myös kompostoriin. Ja varmaan sitten itsestään selvästi niin ei tietenkään muovia, ei metallia, lasia. Ja sitten myöskään ei sitä puutarhajätettä kuulu tosiaan tähän biojätteen keräykseen laittaa. Korkeintaan niin kuin pieniä määriä voi vaikka niitä omenoita laittaa, että jos miettii, että mikä olisi sellainen määrä, että voisi ikään kuin keittiön kautta mennä. Eikä sitten kissan hiekkaa tai kukkamultaa, nämä on karkeita aineksia ja ovat haitaksi sitten biojätteen käsittelyssä. Mutta erona sitten tietysti, että omassa kompostorissa voit käsitellä puutarhajätettä, voit kompostoida kukkamullan, laittaa sinne, eli vähän on eroja sitten näissä. Ja suositellaan kaikissa biojäteastioissa, että biojäte pakattaisi paperipohjaisiin materiaaleihin. Voi olla varsinainen biojätepussi, paperipussi tai sanomalehteä. Ja tässä sitten kuvassa vielä vähän tarkemmin, että mitkä nyt esimerkiksi voisi käydä siihen pakkaamiseen. Taas tärkeintä se, että siinä ei olisi esimerkiksi sitä muovi-ikkunaa, mutta sitten jos on leipäpussi, jossa ei ole sitä ikkunaa, niin silloinhan tämmöinen käy biojätteen pakkaamiseen oikein hyvin. Velvoite astuu sitten voimaan, tai astui voimaan 1.5.2024, ja aluksi tämä tuli yli 10 000 asukkaan taajama-alueisiin, missä sitä on nyt ehditty se 1,5 vuotta sitten kerätä. Ja ensi keväänä 1.5.2026 tulee sitten 300 asukkaan taajamiin, joihin liittyen nytkin on sitten kirjeitä jo meidän alueella lähetetty. Kaikki ei ole vielä kirjettä tässä vaiheessa saanut, kun nauhoitatte tehdään tässä lokakuun alussa, mutta kirje on kuitenkin sitten jossain vaiheessa tulossa. Ja tämän velvoitteen myötä biojäte tulee kaikilla kiinteistöillä lajitella ja kerätä erikseen. Sitä ei saa laittaa enää sekajäteastiaan, kuten tähän asti on saanut tehdä. Ja tämä koskee nyt sitten kaikkia kiinteistöjä, eli tähän ei pystytä myöntämään mitään vapautuksia sen perusteella, että voi sanoa, että syö kotona vain viikonloppuisin tai että biojätettä tulee tosi vähän tai että koira syö kaiken, niin nämä ei ole nyt hyviä perusteita, että millä tästä velvoitteesta voisi saada minkäänlaista vapautusta. No miten tämän velvoitteen voi sitten täyttää, niin on erilaisia vaihtoehtoja. Päävaihtoehdot on se, että joko siellä liitytään biojätteen erilliskeräykseen ja kuljetukseen, eli sitten sen sekajäteastian viereen tulee biojäteastia, johon biojäte sitten kerätään ja auto käy sen sitten tyhjentämässä. Tai sitten kiinteistöillä voidaan kompostoida itse se biojäte sopivassa kompostorissa. Molemmat voi halutessaan toteuttaa yhdessä naapurin tai useammankin naapurin kanssa. Vaatii tietysti jonkun verran yhteistyötä, mutta erityisesti pienille talouksille oikein hyvä vaihtoehto. Jaetaan sitten paitsi se astia, niin myös kustannukset ja sitten ei tunnu niin turhalta se, että jäteauto käy sitten tyhjentämässä sieltä sen 2 pussia sieltä astiassa, niin lämpimästi suosittelen yhteistyötä tässä sitten lähinaapureiden kanssa. Ja sitten tarkemmin katsotaan noita vaihtoehtoja kohta, mutta ensin tästä kompostoinnista. Eli tässä on ajatuksena se, että itse kompostoidaan ja itse hyödynnetään se lopputuote sitten omalla tontilla, eli kompostimultaa voi käyttää hyvin monennäköisiin kohteisiin. Pääsääntö tässä on se, että siitä ei saa tulla haittaa ympäristölle
ja elintarvikejätteen kompostointiin sopiva kompostori. Eli jos itse tällaista rakennat, niin silloin katsotaan, että 7 millin verkkokoko on se, mistä esimerkiksi jyrsijät eivät menisi sitten läpi. Mutta jos ostat valmiin kompostorin, niin kuin tässäkin kuvassa on tällainen tehdasvalmisteinen, niin nehän nyt sitten lähtökohtaisesti on jo, jos valmistaja sanoo, että sopii elintarvikejätteen kompostointiin, niin silloin siinä ei tarvitse mitään sen kummempaa sitten miettiä. Ja nyt jos olet kirjeen saanut ja mietit siellä, että no minähän kyllä olen jo kompostoinut pitkän aikaa, niin silloin on sitten kompostointi-ilmoitus joko tehty joskus todella kauan sitten tai jäänyt kokonaan tekemättä, niin silloin sitten teette vaan uuden kompostointi-ilmoituksen ja sillä on sitten hoidettu se biojätteen erilliskeräysvelvoite. No sitten näihin astioihin, joita jäteautolla käydään tyhjentämässä. Eli meidän kautta hankittuna astian saa tällaisen biojätteen astiapalvelun. Ja tässä on käytössä sitten tällainen tuulettuva biojäteastia. Ja tämä tuulettuvuus tässä tarkoittaa sitä, että astian kylissä on reikiä, eli sieltä pääsee ilma kulkemaan, biojäte kuivuu, säilyy paremmin siellä astiassa, jolloin sitten tyhjennysväli voi olla tässä halutessaan 4 viikkoa ympäri vuoden. Ja tämä toimii niin, että asiakas liittyy tähän kuljetuspalveluun ja meidän kautta toimitetaan tämä astia sitten kiinteistölle ja sovitusti sitten tyhjennetään. Ja tyhjennyshinnat tässä palvelussa sisältävät tämän astian, eli tästä ei mene sitten mitään erillistä vuokraa, vaan se on siihen tyhjennyshintaan sisällytetty. Ja sitten toinen vaihtoehto, jos haluat tällaisella kiinteällä niin kuin tavanomaisella jäteastialla, jossa ei ole mitään reikiä kylissä, niin jos haluat sellaisella osallistua tähän, niin silloin kiinteistön omistaja itse hankkii sen jäteastian. Näitäkin meidän kautta toimitetaan, mutta että silloin tulee niin kuin se kertakustannus siitä astian hinnasta sitten asiakkaalle maksettavaksi. Mutta muuten samalla periaatteella tämä toimii, eli silloin on asiakkaan tämä oma astia, tyhjennyshinta on pikkusen edullisempi. Mutta sitten jos astia menee vaikka rikki, niin silloinhan asiakas sitten pääsääntöisesti on velvollinen hankkimaan siihen uuden astian. Ja kun tämä ei ole se tuulettuva astia, niin tässä on sitten kesäkaudella noin huhtikuusta lokakuulle tyhjennysväli vähintään 2 viikon välein. Sitten näissä 2 astiassa on vielä sellainen ero, että tuossa tuulettuvassa astiassa ei käytetä sellaista suojasäkkiä, mitä esimerkiksi taloyhtiöiden biojäteastioissa usein on, vaan se on ihan se astia ja sinne sitten tarkoitus on tosiaan, että biojäte pakataan siihen paperiin, kun taas sitten tässä voi halutessaan ottaa sellaisen säkin siihen, jos tykkää sellaista käyttää. No sitten aina ensimmäisenä tulee mieleen, että tästähän vain tulee lisää kustannuksia, niin ei välttämättä. Eli silloin kun biojäte ei sitten enää ole siellä sekajätteen joukossa, niin silloin voit pidentää sitä sekajäteastian tyhjennysväliä. Yleensä tämmöiset pitkät tyhjennysvälit sitten niin kuin 8 tai 12 viikkoa niin edellyttää kyllä ihan sellaista huolellista lajittelua, eli sitten kaikki muutkin hyötyjätteet lajitellaan ja toimitellaan sitten ekopisteille, että se kuitenkin pysyy kohtuullisena se jätteen määrä, mutta hyvin on mahdollista jopa tuohon 12 viikkoon päästä. Eli silloinhan sitten jätehuollon kustannukset pienenee huomattavasti, kun tyhjennys kertaperusteisesti niistä sitten aina maksetaan, että jos on nyt tyhjennetty 2 viikon välein, kun siellä on sitä biojätettä ja sitten kun biojäte menee omaan astiaan, niin voikin harventaa vaikka 8 viikkoa, niin silloinhan sieltä jää monta tyhjennystä vuodessa aina välistä pois.
Ja sekajäteastian tyhjennysväliä voi sitten pidentää heti, kun se biojätteen keräys alkaa tai heti, kun aloittaa sen kompostoinnin. Niin tämä tapahtuu nyt näillä alueilla, missä sekajätettä kuljettaa Kymenlaakson jäte, niin sen muutoksen voi tehdä joko tämän meidän oma asiointipalvelun kautta, tai sitten asiakaspalvelulla on verkkolomake tai sitten olemalla ihan suoraan yhteydessä sähköpostitse tai puhelimitse jätteenkuljetusten asiakaspalveluun. No, sitten kun osalla meidän alueen kunnista on sekajätteen kuljetus kiinteistön haltijan järjestämänä, eli siellä on useampia kuljetusyrityksiä sitten, jotka voivat tätä kuljetusta tehdä, niin silloin sitten asukkaan tulee olla yhteydessä Kymen jätelautakuntaan kiinteistön jätehuoltolomakkeella ja ilmoittaa siinä, minkä tyhjennysvälin haluaa siihen sekajäteastiaan, ja sitten myös ilmoittaa siinä tämä kuljetusyritys, joka teillä sekajätettä kuljettaa. Sitten lautakunta tarkistaa, että biojätteen osalta asiat on kunnossa, ja sitten lautakunta ilmoittaa kuljetusyritykselle, että tyhjennysväliä voidaan heidän puolesta pidentää. No sitten katsotaan lyhyesti näitä kustannuksia, eli en nyt joka kuljetusalueen hinnastoja tässä esittele. Tässä on nyt 2 esimerkkiä, mutta kaikki tämän hetken hintatiedot löytyy meidän verkkosivuilta. Eli ihan siitä kymenlaaksonjate.fi ja sitten etusivulta hinnasto, niin sieltä voi käydä katsomassa. Nämä on nyt ollut 1.1.25 alkaen, ja marraskuussa jätelautakunta vahvistaa sitten seuraavan vuoden taksat, mutta ei näihin yleensä nyt hirveän isoja muutoksia suuntaan tai toiseen ole tullut. Ja tässä nyt esimerkkinä alue, jossa ei ole Kymenlaakson jätteen järjestämää sekajätteen kuljetusta, niin siellä sitten tuulettuva 140-litrainen astia, eli tämä astiapalvelu, jossa tyhjennyshinta sisältää myös sen astian, niin kertatyhjennyshinta on 6,92 €. Ja jos asukas haluaa itse hankkia astian, niin silloin tuo 140-litraisen astian tyhjennyshinta on 5,97 € ja sitten isomman 240-litrasen astian tyhjennyshinta 7,29 €. Eli jos tästä nyt ajatellaan vuosikustannusta sitten, niin vaikka sillä tuulettuvalla astiapalvelulla, jos ympäri vuoden menee sillä 4 viikon tyhjennysvälillä, niin se on tuon 13 tyhjennystä sitten vuodessa, niin silloin tälle tulisi kustannuksia 89,96 € per vuosi. Ja nyt tässä kohtaa sitten kannattaisi miettiä se, että jos pystyy sitä sekajäteastian tyhjennysväliä sieltä harventamaan, niin kuinka paljon sitten tavallaan jää niistä kustannuksista pois. Eli tämän ei ole pakko olla mikään pelkkä lisäkustannus tämän biojätteen. No sitten alueella, jossa Kymenlaakson jäte kuljettaa sekajätettä, niin hinnat on pikkusen edullisemmat. Eli tuulettuvan jäteastian palvelussa hinta per tyhjennys 5,26 € ja ei tuulettuvassa sitten jälleen asukas itse hankkii astian 4,30 € tai sitten 240-litrasella 5,87 €. Ja tässä on nyt laskettu sitten, kun on kaikilla se sama sekajäteastian tyhjennyshinta, niin voitiin laskea tällainen. Eli jos biojätteen astiapalvelun hinnaksi tulisi sitten vuodessa toi 68,38 € ja sitten sekajäteastian tyhjennysväliä, kun sitä on pidennetty sinne 2 viikosta 8 viikkoon, niin siinä alkuperäinen kustannus on ollut 194,74 € vuosi, niin pidennyksellä saadaan 52,43 € vuodessa, eli sitten kokonaiskustannus 120,81 €, niin se onkin sitten vähemmän kuin mitä se on se sekajätteen tyhjennysmaksut olleet siinä aikaisemmin.
Eli näitä kannattaa sitten miettiä omalta kohdalta ja tietysti sitten jos pystyy naapurin kanssa vaikka ottamaan yhteisen astian, niin silloinhan sitten biojätteen tyhjennyskustannukset voidaan jakaa sen naapurin kanssa ja sitten taas tulee säästöä siitä. Kimpassa tosiaan niin ei nyt ihan kuka tahansa, mutta että tässä on määritetty, että läheiset naapurit saman kadun varrella tai samassa tai viereisessäkin korttelissa sijaitsevat kiinteistöt. Eli jos nyt jollain omakotitaloalueella vaikka siellä pensasaitaa myöten menee joku hyvä polku, mitä pitkin pääsee kätevästi naapurille biojätettä viemään, niin tällainenkin on ihan mahdollista, että vaikka se on eri kadulla se talo. Ja kimppaan valitaan yksi, on tällainen vastuuhenkilö. Ja yhdessä kimpan jäsenet sopivat, missä sitten heidän yhteinen jäteastia sijaitsee. Ja sitten voitte sopia siitäkin haluamallanne tavalla, miten niitä tyhjennyslaskuja jaetaan. Eli sitä ei ole välttämättä pakko jakaa tasan, että jos on vaikka vierekkäiset talot, joissa toisessa asuu yksinäinen eläkeläinen ja toisessa 7-henkinen lapsiperhe, niin silloin voi miettiä sitten, että miten haluuko jotenkin eri tavalla, että isompi perhe ottaa sitten isomman osan kustannuksista tai näin. Ja tämä tyhjennysmaksu voidaan jo siis valmiiksi laskuttaa kaikilta erikseen, eli kenenkään ei tarvitse käydä sitten kerjukierroksella siellä kolikoita naapurilta pyytämässä. Ja kimpan tiedot ilmoitetaan samalla lomakkeella, kun tähän liittyminen muutenkin hoidetaan. Eli ne kaikki liittymisjutut löytyy tuolta kymenlaaksonjate.fi kautta bio-sivustolta. No sitten vähän tästä, että mikä tämä tuulettuva biojäteastia nyt sitten olisi. Niin siinä on siis reiät, eli ilman kiertävyydestä pyritään huolehtimaan sillä tavalla ja sitten mikä tuossa kuvassakin näkyy tällainen erikoisuus, niin siellä on tällainen kuivumishylly, joka on ehkä nyt sellainen lisävaruste. Se ei ole mitenkään välttämätön tämän astian käytön kannalta. Mutta tärkeintä olisi tässä se, että biojäte on pakattu paperiin. Pyritään mahdollisimman kuivana jo se tuomaankin sinne astiaan. Ja tosiaan ne nesteet ja huonoksi menneet maidot tai tällaiset, niin joko kaadetaan sitten viemäriin tai sitten jos on pieniä määriä, niin niitähän voi imeyttää vaikkapa talouspaperiin. Ja hyvin tärkeä asia, mikä huomattavasti helpottaa sitä keräämistä, niin on se, että se olisi jo keittiössä kerätty ilmavasti se biojäte. Eli se, että on se perinteinen roskasanko siinä tiskialtaan alla, joka on paksua muovia ja sitten vielä mahdollisesti halutaan laittaa kansi siihen päälle, koska on biojätettä, niin se ei ole biojätteen kannalta ollenkaan paras vaihtoehto, koska se on aina kuitenkin vähän kosteaa ja sitten tiiviissä astiassa kosteus tiivistyy siihen reunoihin ja kanteen ja sitten kaikki tämmöiset biohajoavat materiaalit niin jossain kohtaa sitten kostuvat rikki. Eli jos pystyy keittiössä keräämään sen sillä tavalla ilmavasti, että on siis ihan tätä vartavasten tehtyjä astioita, missä on selkeästi reikiä reunoissa tai jossain avoimessa astiassa, niin silloin se pääsee sitten kuivumaan ja ne kaikki pakkausmateriaalit kestää ihan huomattavasti paremmin. No sitten tämän hyllyn ajatushan tässä on se, että se on niin kuin tällainen lisäkuivatuspaikka sitten vielä sille biojätteelle, eli voisit asettaa sen biojätepussin sitten siihen hyllylle kuivumaan ja sitten seuraavalla kerralla kun viet jätettä, niin lasket vanhan pussin sinne alas ja asetat uuden pussin siihen hyllylle. No, tämä ei ole mitenkään edellytys tälle astian käytölle, eikä kimppa-astian käyttäjien tarvitse sopia vuoropäiviä, että kuka milloinkin saa sitä hyllyä käyttää. Eli ihan hyvin sen voi laittaa sinne suoraakin sinne astiaan sen jätepussin.
No talvella tuo tietysti saattaa auttaa siihen aika hyvin, että sitten kun se biojäte kerkee jäätymään pakkasilla jo tuossa hyllyllä ollessaan, niin se ei sitten jäädykään enää sinne astian reunoihin niin helposti. Eli koska meillä on 4 vuoden aikaa, niin vuoden ajat aina tuovat omia haasteitaan ja kyllähän se kostea jäte sitten helposti jäätyy siihen astian reunoihin, niin tuolla nyt ehkä voi sitten ainakin käyttää sitä sitten sellaisena jäädytyshyllynä. No mitä tässä tulisi nyt sitten tehdä? Ensin tietysti jokainen kohdallaan miettii, että mikä olisi se itselle sopivin vaihtoehto. Eli biojäteastia tietysti tyhjennettävä autollani on sellainen yksinkertainen ja helppo. Silloin ei tarvitse itse miettiä, mitä sille kompostimullalle tai muulle sitten tekee. Mutta että kompostointi on sillä tavalla, jos on jotain käyttöä, mihin voi sitä kompostimultaa siellä omassa pihassa laittaa, niin sehän on sillä tavalla järkevää sitten hyödyntää sitä materiaalia siellä ihan omassa pihassa. Kompostorin hankinta on aina iso kertahankinta, mutta kyllä ne sitten yleensä kestääkin aika hyvin ja sitten sen jälkeen siitä tulee hyvin vähän sitten kustannuksia. No jos päädyt nyt sitten tähän kuljetusvaihtoehtoon, niin siitä me tarvittaisiin ilmoitus siihen omassa kirjeessä mainittuun päivämäärään mennessä. Ja se on ihan sitä varten, että reitittelyt ja astioiden tilaus ja toimitus ja kaikki tämä pitäisi saada sitten tehtyä ennen sitä toukokuun alkua, niin jotta me ehditään monta kuljetusaluetta tässä hoitaa, niin siksi on niitä päivämääriä sinne laitettu ja eri alueilla on vähän eri päivämääriä. Kompostointiin ei tarvi vielä ilmoittaa mitään, jos ei sinulla kompostoria ole, mutta aiot sen sitten keväällä aloittaa. Niin ehdit ihan hyvin hankkia kompostorin kaikessa rauhassa, miettiä sille sopivan paikan ja aloittaa sen sitten viimeistään 1.5., kun tämä velvoite astuu voimaan. Totta kai voi aloittaa aikaisemminkin, mutta ei ole mikään kiire sen kanssa. Ja kompostointi-ilmoituksenkin voi tehdä vasta sitten, kun aloittaa sen kompostoinnin. Eli se, mikä tässä on nyt tärkeää, niin nämä kuljetusasiakkaat, jos haluat kuljetuksen, niin siitä me tarvittaisiin se ilmoitus. Kompostointi-ilmoituksen voi tehdä sitten myöhemmin, kun sen aloittaa. Jos olet jo pitkään kompostoinut, mutta se ilmoitus on vaan nyt jäänyt sitten johonkin tai on vanhentunut ja näin, niin siinä tapauksessa tee se kompostointi-ilmoitus sitten heti, niin sitten se on hoidettu ja se on taas seuraavat 5 vuotta voimassa. Tuossa näkyy vielä, mistä voit tehdä siis kompostointi-ilmoituksen. Eli meidän verkkosivuilta löytyy linkki tuohon oma-asiointiin. Näytän sen sivun tuossa kohta. Ja sitten Kymen jätelautakunnan verkkosivuilta löytyy myös sähköinen kompostointi-ilmoitus, tai sieltä voi tulostaa kompostointi-ilmoituksen, jos haluaa paperisen täyttää. Oma-asiointia ei pysty käyttämään nyt sellaiset asukkaat, joilla ei ole sitä sekajätteen kuljetusta Kymenlaakson jätteeltä. Eli nämä on sitten ei ihan kaikille kuljetusalueille. Muut tekevät sitten kompostointi-ilmoituksen suoraan lautakunnalle. Ja Hamina, Virolahti, Miehikkälä, Lapinjärvi ei ole siis sitä oma-asioinnin käyttömahdollisuutta, niin silloin biojätteen erilliskeräykseen liittyminen tehdään meidän verkkolomakkeella. Ja taas toi kymenlaaksonjäte.fi kautta biosivu. Ja sitten halutessaan paperilomakkeita voidaan myös sitten toimittaa. Olkaa yhteydessä sitten asiakaspalveluun, jos paperisen lomakkeen toivotte. Ja näillä kimppa-asioita ilmoitetaan sitten myös noilla samoilla lomakkeilla. Sitten nämä
sekajätteen kuljetusasiakkaat, joilla on mahdollisuus käyttää oma-asiointia. Eli oma-asiointi, jos ei vielä ole tuttu, niin siihen luodaan sellainen tunnus. Siinä kannattaa käyttää vaikka omaa sähköpostia, jonka helposti sitten muistaa. Ja siihen kirjautumiseen tarvitaan viimeisimmän jäteastian tyhjennyslaskusta se laskun numero ja sitten sieltä löytyy myös asiakasnumero. Niin silloin pääsee tähän oma-asiointipalveluun. Siellä pystyy muokkaamaan myös muita sitten jätehuoltoon liittyviä asioita, että tilaamaan vaikkapa lisätyhjennyksen sekajäteastiaan tai tarkistamaan seuraavia tyhjennyspäiviä, niin se on palvelu, mitä kannattaa ottaa käyttöön. Tai sitten myös voi näidenkin sekajäteenkin kuljetusasiakkaat hyödyntää näitä verkkolomakkeita ja ihan samalla lailla asiakaspalvelun kautta saa myös sitten paperilomakkeita, jos haluaa. Mutta kimppa-asiaa ei voi ilmoittaa tuolla oma-asiointipalvelulla, koska se on aina vain kiinteistökohtainen sit se oma-asiointi. Tässä on vielä nyt kuva tästä verkkosivusta, eli tämä on se kymenlaaksonjäte.fi kautta bio, ja sitten täältä löytyy paljon tätä samaa tietoa, mikä tässä nauhoitteessakin oli, ja muutenkin löytyy usein kysyttyjä kysymyksiä näihin asioihin liittyen, niin tänne kannattaa käydä tutustumassa. Täältä löytyy sitten myös se kartta, josta voi käydä sitten katsomassa, että periaatteessa, jos nyt olet kirjeen saanut, niin silloin olet velvoitealueella, mutta jos et ole saanut kirjettä ja mietit, että kuuluukohan tämä mulle, niin sieltä kartasta voi sitten käydä ihan oman kiinteistön etsimässä ja katsomassa, kuuluuko se velvoitealueeseen. Ja täältä löytyy myös sitten tämä linkki tähän oma-asiointiin, niin tätä kannattaa käydä sitten tutustumassa. No miten sitten astioiden toimitukset lähtevät käyntiin, niin ensin tässä näiden loppuvuodesta ja vielä tammikuun puolellakin osa ilmoitetuista tiedoista laaditaan sitten biojätteen keräysreitit ja kartoitetaan sitten, että mihin tarvii niitä astioita toimittaa. Ja kevään aikana astioita ryhdytään jo toimittamaan. Olisi tarkoitus tietysti, että 1.5. ne olisi sitten siellä, jotka ovat astian tilanneet ja pääsevät sitten niitä käyttämään. Mutta vaikka astia nyt ilmaantuisi siihen jo maaliskuussa, niin älkää heti ruvetko sitä täyttämään. Eli kuljetukset kuitenkin lähtee vasta 1.5. sitten käyntiin. Reititykset tulee valmistumaan kevään aikana ja sitten vasta selviää se, että milloin tulee se ensimmäinen tyhjennyspäivä siihen. Ja sieltä oma-asioinnista sen jälkeen pystyy käydä tarkistamassa tai sitten tarkistaa tietysti tuolta jätteenkuljetusten asiakaspalvelusta. Ja sitten jos tässä nyt tulee asioita, joita kovasti miettii eikä oikein tiedä, mikä itselle olisi se sopiva vaihtoehto tai muuten, niin verkkosivuilta tietysti löytyy paljon sitä tietoa tai sitten voi olla meihin suoraan yhteydessä. Eli kuljetuksiin ja astioiden toimituksiin liittyviin kysymyksiin auttaa parhaiten jätteenkuljetusten asiakaspalvelu. Ja sitten jos siihen biojätteen lajitteluun tai myös kompostointiin liittyviin kysymyksiin, niin sitten on meillä jäteneuvonnan ihmiset sitä varten. Mutta toki me osataan niitä puheluja sitten ohjata puolin ja toisin siellä, että kumpaan vaan voi sinänsä kyllä olla yhteydessä. Eli tässä on nyt vielä sitten nämä meidän yhteystiedot asiakaspalveluun ja sitten neuvontaan, niin ilman muuta sitten yritetään auttaa parhaamme mukaan.